Niin, oikein hyvää iltapäivää minun puolestani. Mä olen siis Marko Jokinen, Suomen luokanopettajat ry:n puheenjohtaja. Mä olen sen lisäksi, tai ehkä voisi sanoa jopa enemmän, niin mä olen luokanopettaja ja rehtori. Eli mä ihan sen verran voin taustoittaa, että jos Suomen luokanopettajat ei ole tuttu, että mistä on kysymys, niin Suomen luokanopettajat ry on luokanopettajien pedagoginen järjestö. Jokaisella opettajaryhmällä oikeastaan on tällainen oman opettaja-ammattiryhmänsä järjestö, joka ei ole varsinaisesti mikään tämmöisen kovan edunvalvonnan, vaan nimenomaan pedagogisen toiminnan ja siinä sitä kautta ehkä juuri pedagogisen edunvalvonnankin järjestö. Me ollaan viestin välittäjä luokan opettajuuteen liittyvistä asioista, alakoulun asioista, ja me ehkä se yksi keskeisin tehtävä on se, että pyrkii ja päästä mukaan erilaisiin suunnitelmiin, prosesseihin, tekemiseen, esimerkiksi vaikkapa opetussuunnitelmaan, ja päästä sitä kautta vaikuttamaan tuomaan meidän näkemykset esille. Ja toki me ollaan jäsenistömme suuntaan myös sitten sellainen paikka, minne tulee paljon palautetta asioista. Ja tämähän on tietenkin ehkä vähän tämä, voisi sanoa, sellainen varmaan tutun kuuloinen juttu, että usein ne palautteetkin, mitä me saamme käsiteltäväksemme, niin koskee sellaisia asioita, mitä luokanopettajat kentällä kokee, että ei ole esimerkiksi ihan hyvässä kunnossa ja tälle pitäisi jotain tehdä. Ja nyt Move. Mä hyppään siihen, että 1,5 vuotta sitten niin Suomen luokanopettajat ry otti ihan mediankin kautta kantaa Move-testauksia näihin. Ja voisi ehkä sanoa, että ehkä meitä hieman ainakin ulostulolla silloin pikkusen ymmärrettiin väärin, tai oikeastaan ei ehkä osattu katsoa sitä meidän julkilausumaa ihan kaikilta suunnilta. Eli mä tässä, kun siirryn nyt tuohon ensimmäiseen, mikäli mä vaan tuolta saan nuolen noin, niin Move-testaukset 5-luokkalaisille, silloin alusta alkaen kun aloitettiin, niin tämä on yksi eniten jopa tällaista palautetta tuonut toiminto alakoulun puolella. Mä tunnen itsekin tämän Moven siinä mielessä oikein hyvin, että mä olen, olisiko 1 vuotta lukuun ottava niin kauan kuin Movea on tehty, niin tehnyt sitä myös tässä omassa luokanopettajan työssäni. Ja nähnyt siitä oman puoleni, että mitä se on. Nämä palautteet, mitä me saatiin jäseniltämme, niin siellä oli kyllä puolesta, mutta tosi paljon oli vähän tästä vastaan tästä negatiivista, mistä arvosteltiin tiettyjä asioita. Niitä mä otan esille tässä hetken päästä. Sen haluan tähän korostaa, että sinänsä niin kuin sisällöllisesti tätä testiä ei oikeastaan suuresti luokanopettajien keskuudessa kyseenalaistettu. Ei nimenomaan sitä puolta, että miten meidän pitääkin selvittää meidän lasten liikuntakykyä. Kyllähän me ollaan se täällä nähty täällä luokkahuoneessa ja koulun arjessa, että esimerkiksi liikkuminen on vähentynyt ja niin edespäin. Kyllä luokanopettajilla on ollut ja on edelleenkin on huoli siitä, että miten tulevaisuudessa meidän lapset voivat fyysisesti ja mikä on kyky liikkua ja mikä yleensäkin kiinnostus siihen liikkumiseen. Koululiikunnanhan yksi keskeisin tarkoitus on herättää elinikäinen kiinnostus liikkumiseen. Ja tämäkin oli yksi sellainen, mitä tietysti kovasti pohdittiin, että onko tällainen testaaminen sitten yleensä, onko se sellainen, joka että mitä asiaa se tukee ja mitä se edesauttaa. Meidän Suomen koululaitoshan, niin meidän yksi niin pedagoginen ideologiahan on ollut se, että mahdollisimman vähän tällaista yleistä niin kuin testausta tehtäisiin. Eihän meillä ole mitään, esimerkiksi muissakaan oppiaineissa, mitään valtakunnallisia kokeita. Toki siis sellaisia saatetaan pitää, mutta tarkoitan sitä, että ei ole mitenkään niin kuin esimerkiksi keskustajärjestö tai opetushallitusjohtoisesti niin ole tällaisia niin kuin asetettu. Nyt se, mitä luokanopettaja usein kysyy, jos tehdään jotain
selvityksiä, testejä, tutkimuksia on se, että mikä hyöty niistä on oppilaiden kannalta. Mutta ei pelkästään oppilaiden kannalta, vaan myös opettajien kannalta. Et nyt sanotaan, että pääsen niinku siihen osuuteen tässä, että kun Suomen luokanopettajat teki tätä äsken mainitsemani MOVE-kannanottoa, niin me emme pelkästään tosiaan miettineet sitä oppilasta, vaan mietimme, että mitä esimerkiksi MOVE-testausten tekeminen niin merkitsee opettajan kannalta. Et mä toivon, että tämä on sellainen, mikä huomioidaan tässä kaikessa. Kaikessa, mitä kun mä tässä myöhemmin niitä ongelmiakin, mitä ollaan kentältä saatu, niin käsittelen, niin näissä on siis se opettajan näkökulma mukana hyvinkin isosti. Tässä jo sitä, mitä äsken sanoin, että kyllä me olemme huolissamme siitä, että mihin on lasten liikuntakiinnostus mennyt, tai tässä on oikeastaan sama kuin monessa muussakin, että on tapahtunut se polarisoituminen, että omassakin koulussani, jonka rehtorin kansliassa tällä hetkellä istun, niin näen, että meillä on täällä todella paljon liikuntaa tavoitteellisesti harrastavia lapsia, mutta sitten on totta kai se toinen ääripää, jolla se on käytännössä ihan nolla. Ja kyllä tämä esimerkiksi meidänkin koulun näissä testauksissa, MOVE-testauksessakin, niin näkyy hyvin selvästi. Ja tämä ajatuksenakin jo silloin, kun MOVE aloitti, niin tämä yhteistyö kouluterveydenhuollon kanssa, niin sehän oli sellainen, mitä me tervehdimme tosi ilolla. Ihan ajattelin, että jos se näin lähtisi liikkeelle, että todellakin laajoissa terveystarkastuksissa tulisi esille lapsen liikkumattomuus ja sen vaikutus koko siihen lapsen elämään, niin henkiseen kuin sitten se fyysiseenkin terveyteen, ja sitä kautta sitten myös huoltajien niin kuin huoli ja tietoisuus tästä liikunnallisuuden merkityksestä lisääntyisi. Eli asetelmat kaikki oikein hyvin. Mutta mitä nämä sitten oli, kun ensimmäisten MOVE-testien jälkeen, niin me saatiin tosiaan vastaanottaa aika paljon meidän jäseniltä kyselyitä, että hei, että tämä MOVE, että eihän, tämä on ihan suurin piirtein kamala, miksi tällainen, miten. Kaikkia näitä kysymyksiä alkoi tulemaan. Sen takia mä nyt otsikoinut tuohon tuon ongelmat. Tuo kuva muuten tuossa, niin se on ihan todellinen kuva. Varmaan arvaatte kans, että mitähän MOVEn osiota tuossa on tehty. Tuo sydämen kuvalla on peittänyt koulun nimen siitä seinästä. Tuossa on tehty pallonheittotestiä. Siinä on tuo urheiluteippi tuosta seinästäkin jo vähän valahtanut, mutta suurin piirtein 1,5 × 1,5 metriä se taitaa olla 90 senttimetrin korkeudellakin alareuna epätasaisella sepelipihalla. Tämä oli niitä ensimmäisiä palautteita, mitä me saimme. Eli tilat. Meillä on maassamme vielä, siis puhutaan tuhansissa niin kouluja, joista käytetään nimitystä pieniä kouluja, joilla ei ole välttämättä liikuntatiloja. Eli silloin esimerkiksi MOVEnkin tiettyjen testausosioiden jutut niin täytyy tehdä sitten pihalla. Otetaan esimerkiksi just vaikka tuo äskeinen pallonheitto, niin olen sitä itsekin kokeillut, niin se on hyvin, hyvin erilainen testisuoritus, kun tehdäänkö se pihalla vai tehdäänkö se salitilassa. Tämä juoksutesti, tehdäänkö se hyvin kuulalaakeri sepelipihalla vai tehdäänkö se ihan juoksuradalla, siinä on iso ero. Nämähän tietenkin voi vaikuttaa sitten lähinnä, en mä tiedä, kun sillä ehkä eniten sitten, jos ajatellaan sen tilastolliseen luotettavuuteen tai johonkin, että mä tein tämänkin joskus, testasin oppilaiden kanssa, että me juostiin erilaisilla vähän alustoilla tätä, niin huomasin, että kyllä siinä tuli eroja niihin tuloksiin. No tämä tila-asia oli ensimmäinen, ja sitten sanottiin, että jos sulla ei ole sitä pallon se heitto seinää, niin okei, että voi vaikka sitten vaikka vaneerista sitten rakentaa sellaisena, sitten ripustetaan johonkin, ja sillä tavalla, mutta kysymykseen nousee aina, että kuka sen tekee. Tämä on tietenkin se, mitä opettaja kysyy. Kuka sen tekee, millä ajalla
ja myös mahdollisesti sen, että onko tämä jo sellainen erikseen korvattava asia. Eli tämä on aina niissä keskusteluissa, kun tulee uusia työtehtäviä opettajalle, niin kysytään, että aika, millä ajalla ja myös, että kuka sen korvaa. No, palautteita kentältä tuli ryhmäkokoasioista ja yhdysluokista. Eli tällaisia, että hei, mulla on 32 oppilasta, mä olen yksin niiden kanssa siinä liikunnassa. Se on aika hulabaloota tehdä tällainen testaus. En ainakaan pysty opettajana valvomaan, että tehdäänkö sitä oikeina ohjeiden mukaisesti. Yhdysluokat, siinä on toinen luokka, vaikka kuudes luokka, viidesluokkalaisten kyljessä, mitä he tekevät siinä aikana, kun opettajat katsoo tätä MOVE-testiä vitosten kanssa. Että tosiaan tosiaan ryhmäkokoihin ja käytännön järjestelyihin liittyviä asioita. Siinähän tietenkin voisi ajatella, että no okei, sinne koulunkäyntiohjaajaa tai sovitaan toisten opettajien kanssa niin päin pois. Näin se varmaan se tehdäänkin ja pitääkin tehdä, mutta ymmärrettävää on, että tämä lisää taas vähän sen tilanteen ja toiminnan kuormitusta ja varmasti myös sen opettajan myös vähän innostusta tämän asian tekemiseen. Tuntijakohan on mielenkiintoinen nykyisessä perusopetuksen opetussuunnitelman tuntijakoperusteissa, niin sinnehän lisättiin 1 tunti liikuntaa. Ja ajatushan oli, että se sijoitettaisiin viidenteen luokkaan, jolloin siitä saadaan lisää aikaa. No, kaikki koulutuksen järjestäjät eli kunnat ei sijoittanut sitä vitosluokalle, se saatettiin sijoittaa ihan johonkin muuhun. Ja tästä tuli meille palautetta, että sanoit, että vie ihan hirveästi aikaa ja kun on vaikka 2 tuntia liikuntaa viikossa, niin siitä menee valtaosa siihen testaukseen alkusyksystä. Alkuun tietenkin paljon kritisoitiin myös sitä, että miksi se on niin nopeasti syksyn alussa. Ja tietenkin se, että se saadaan mahdollisimman nopeasti mukaan näihin laajoihin terveystarkastuksiin. Mutta silloin vähän tuskailivat monet opettajat sitä, että kaunis syksy menossa ja nyt me siellä salissa sitten näitä asioita tehdään. Sitten on tullut nämä käytännön ongelmat ihan näistä oppilaiden paikallaoloista. Eli joku on pois silloin, kun testataan, koska hänet testataan, etenkin jos on lähdetty näiden testausten takia, jouduttu vaihtamaan esimerkiksi paikkaa, että lähdetty urheilukentälle tekemään juoksutestiä tai johonkin liikuntahallille, linja-autolla 10 kilometrin päähän ja sinä päivänä onkin pois joku kipeänä tai muuten on se jalka kipeä tällä tavalla. Tietenkin näissä asioissa nämä on niitä force majeure, että sitten tämä lapsen osalta tämä jää tekemättä, mutta taas hieman sellainen opettajakin niin kuin mietityttävä tilanne. Paljon tuli palautetta myös tulosten kirjaamisesta, että kuka sinne kirjaa sitten sinne järjestelmään. Ei ole kaikilla koulusihteereitä tai tällaisia, kyllä se helpoiten ja nimenomaan se jää sen opettajalle itselleen. No, itsekin näitä tosiaan kirjanneena, niin en mä nyt henkilökohtaisesti sitä kauhean isona työnä pidä, mutta meillä on muutenkin opetusalalla niin isona keskusteluna se, että kun tuntuu, että koko ajan se työmäärä vaan paisuu ja paisuu, niin silloin pienikin lisäys niin voi tuntua osalle opettajista hyvinkin kuormittava. Sitten ehkä eniten sellaista kriittistä palautetta on tuonut tämä hyödyntäminen. Tuossa äsken kun tulin mukaan ja kuulin Eevankin esitystä, miten niin kuin Jyväskylässä päin niin on hyödynnetty kouluterveydenhuollon kanssa, eli ihan niin kuin pitääkin. Mutta tämä on ollut se yksi suurin juttu, että kun meillä opettajat sanoo, että kun ei ketään kiinnosta. Meidän kunnassa ei hyödynnetä sitä ja moni opettaja kertoo, että kyllä me on kouluterveydenhoitajallekin yritetty tyrkyttää, tässä olisi näitä tuloksia, mutta he sanovat, että ei me näitä mihinkään käytetä. Tätä en tiedä ja nyt sanon tämä jo siitä, että en ole perehtynyt ja tutkinut ja selvittänyt sitä, mutta nyt voi olla, että jollakin meistä nyt kuuntelemme tätä munkin esitystä, niin on hyvä tieto siitä, että mikä on todellinen niin kuin tilanne tästä, miten tätä hyödynnetään laajoissa terveystarkastuksissa. Kun se tosiaan niin kuin palaute, mikä meille päin on tullut, niin alkaa kuulostaa siltä, että on harva paikka, harva kunta, missä hyödynnetään. Niin se ei varmasti ole, mutta kun usein se palaute on, että enemmän tulee just nämä
vähän niin kuin huonommat asiat esille kuin onnistumiset. Ja tämä on yksi asia, jonka opettaja ihan taatusti niin kokee turhautumista, jos hän on pyöräyttänyt tällaisen move-testisetin ja kaikki ratkonut kaikki tilaa ynnä muut järjestelyongelmat. Ja sitten sen jälkeen, no ja tuleehan siinä tietysti kansallisen tietokantaan ne tulokset, mutta se konkretia, esimerkiksi minun oppilaani saada heidän liikuntatottumuksiin, niin jotain positiivista hyötyä tästä, jos se jää tulematta, niin kyllä silloin fiilikset on pikkusen negatiiviset tämän suhteen. Vastuu testaustilanteessa nousi esille yhden ikävän tapahtuman johdosta täällä eteläisessä Suomessa. Ja se on niin kuin sellainen, mitä moni opettaja pohti ja keskusteli, että kun opettaja ei välttämättä tiedä, oppilaan vaikkapa pitkäaikaissairaudesta. Tieto voi olla vaikka terveydenhuollon puolella. Voihan siellä olla niin, että sieltä sitä ei voidakaan kertoa tai ei tule muuten esille. Niin moni luokan opettaja esitti sitä, että kouluterveydenhoitaja pitäisi olla aina mukana näissä testissä, etenkin näissä fyysisesti rasittavissa, joita ehkä nyt ei ole, ehkä se PEEP juoksutesti sitten on se rankin. Että siellä pitäisi olla terveydenhuollon, kouluterveydenhoitaja paikalla. No silloin, jos kunnan tasolla tämä MOVE ei ole noussut siihen oikeaan asemaansa, eli että se otetaan tosissaan ja toteutetaan niin kuin oikeastaan normit ovat, niin silloin ei kyllä tämä kanssa toteudu, että siellä olisi kouluterveydenhoitaja mukana tilanteessa. Yksi tällainen mielenkiintoinen kanssa esille noussut asia oli tämä sukupuolineutraalisuus, että muistan ihan suoraan minultakin joku kysyi, että mihin perustuu se, että nyt koko ajan meille sanotaan, että koulun pitää olla sukupuolineutraali, ei saa erotella tyttöjä ja poikia, jopa, no tämähän nyt oli ihan ylilyönti tämä paisuttelu siitä, että ei saisi suurin piirtein enää sanoa tyttöjä poikakaan, että kaikki pitäisi olla niin tasasta, ja sitten kuitenkin meillä on tällainen liikuntatesti, jossa hyvin vahvasti niin erotellaan tytöt ja pojat. Tämä on myös asia, mitä oppilaat itse ihmettelevät hieman. Ehkä just viidennen luokan kohdalla, niin tämä voi olla kyllä sellainen, että välttämättä esimerkiksi ei niin kuin, sanotaan, että liikuntaa harrastava tyttö, niin on varmasti fyysisesti vahvempi kuin samanikäinen liikuntaa harrastamaton poika, jos näin kärjistetään. Tämä on ollut sellainen, mikä on herättänyt kysymyksiä. Ja sitten tietenkin tämä perinteinen, että onko MOVE-testeillä, mikä sillä on vaikutus just siihen liikunnalliseen kiinnostukseen, motivaatioon, mikä on koululiikunnan tehtävä, olisi just tätä kehittää. Toki tämä on varmasti asia, jota se testaustakin toteuttava opettaja niin pystyy omalla toiminnallaan niin aika paljon tähän vaikuttamaan. Ihan vielä loppu näistä ongelmista. Mä nyt tosiaan kanssa pahoittelen, että tämä on tämmöinen ongelmapainotteinen, mutta mä ajattelin just, että tuodaan nyt kuitenkin tämä näkökulma siitä, että mitä aidosti tämä kentällä myös näitä negatiivisia asioita tämän testauksen ohessa on puhuttu. Niin yksi sellainen, mikä ei varmasti nyt sitten ole MOVEn syytä, ei todellakaan, eikä minkään jonkun muunkaan uuden toiminnon testauksen jutun, mikä on tullut, niin on kuitenkin tämä luokanopettajien tällä hetkellä aika isona tunteva kuormitus. Selvityksetkin osoittanut, että todella paljon esimerkiksi luokanopettajien uupumusjutut on lisääntymässä, myös kiinnostus ammattiin on vähentynyt, Helsingin yliopistoonkin, niin OKL:ään hakeutuvien määrä putosi 1700 1100. Selvästi imua luokanopettajan tehtävään on vähemmän. Ja yksi näistä syistä on juuri tämä työtehtävien lisääntyminen. Eli me koemme hieman niin, että välillä tuntuu, että meille lykätään tänne uusia asioita, jotka sanotaan, että nyt vaan pitää tehdä näin ja näin. Ja meille ei ehkä aina tarpeeksi osata myös kertoa sitä, että minkä takia, mikä on
perustelu tälle uudelle toiminnolle. Me ymmärrämme tietysti sen, että se paikka, mistä koko ikäluokka löytyy, niin sehän on koulu, peruskoulu. Ja jos me halutaan vaikka viidesluokkalaisia, niin löytää ja tehdä heille jotain testejä ja tutkimuksia, eihän ole oikeastaan muuta paikkaa kuin koulu. Mutta kuitenkin nämä tulee kaikki sille opettajalle tehtäväksi, työtehtävät paisuu, työaika ei tahdo riittää kaikkiin, ja kun nämä tulee kaikki uudet toiminnot myös ilman minkäänlaisia korvauksia, niin nämä on niitä tekijöitä, jotka tekee sen, että ihan hirmu innokkaasti ei olla ottamassa vastaan uusia toimintoja, ellei tosiaan nähdä ihan selkeä vahva hyötynäkökulma, suora suhde siitä, että hei, tällä asialla on nyt on todella positiivinen vaikutus oppilaisiin ja sitä kautta siihen opettajan ja opettajan työhön, niin jos tämä onnistutaan ja kaikki toimii näissä asioissa, niin se tulee tänne paljon helpommin. Ja nyt kun palaan vielä tässä vähän alkuun, niin tosiaan suurin ehkä semmoinen puute, mikä tässä on nähty, on se, että tämä kouluterveydenhuollon ja sen opettajan välinen se yhteistyö ei toimi, ei nähdä suoraa hyötyä ja jatkumoa MOVE-testauksen tulosten hyödyntämiseen. Näin siis ainakin osassa kuntia. Toivottavasti tämä tilanne on parantunut tässä viimeisen 2-3 vuoden aikana ja on menty eteenpäin. Ja ehkä senkin vielä voin tässä kyllä sanoa, että kyllähän MOVE-testistä tällaisia yhteydenottoja ja kielteisiä yhteydenottoja meidän suuntaan, niin tuli huomattavasti enemmän silloin sanotaan ensimmäisen ja toisen vuoden jälkeen. Ja nyt se on laantunut, että varmaan on siis alettu paremmin löytää se tapa, millä se missäkin koulussa ja kunnassa toteutetaan. Ja varmasti on tämä parantunut myös tämä kouluterveydenhuollon ja koulun yhteistyö tässä asiassa. Mutta todennäköisesti tämä on kuitenkin sellainen, mikä moni muukin asia on koulussa, että todella paljon riippuu koulutuksen järjestäjästä, siitä kunnasta, miten mihinkin asiaan panostetaan ja miten se siellä hoidetaan. Ja että sanotaan, että kaikki niihin asioihin, mitkä vie lapsen asiaa eteenpäin, suhtaudumme hyvin positiivisesti. Mutta kaikki toiminnot pitää olla perusteltuja, hyvin resurssoituja ja kehitettyjä. Mä luulen, että tässä jo oli viimeinen dia puheenvuorostani. Ja ainakaan tänne chatin puolelle ei ole mun mielestä ilmestynyt mulle ainakaan suoria kysymyksiä. Mut jään odottelemaan kyllä, että jos niitä vaikka vielä tulee. Ja päätän oman lähetykseni täältä Salon kaupungista tähän. Kiitoksia kaikille kuulijoille. Kiitos paljon, Mark.